paremmin vai parempi? Hei, tässä videossa katsotaan, miten me käytämme sanoja parempi, paremmin, nopeampi, nopeammin, hitaampi, hitaammin. Ensin kuuntele ja lue esimerkit. Minä olen parempi matematiikassa. Sinä tiedät paremmin IT-asiat. Maija juoksee nopeammin kuin Lauri. Maija on nopeampi juoksemaan kuin Lauri. Auto kulkee hitaammin kuin juna. Auto on hitaampi kulkuneuvo kuin juna. Timo piirsi kuvan huonommin kuin Pekka. Timo on huonompi piirtäjä. Maija laittaa ruokaa paremmin kuin minä. Maija on parempi kokki kuin minä. Parempi ja paremmin. Molemmat ovat vertailuasteet, eli me käytämme niitä, kun vertailemme kahta asiaa keskenään. Sana parempi tulee adjektiivista hyvä. Tämä on hyvä kakku, mutta tuo kakku on parempi. Sana paremmin tulee adverbista hyvin. Liisa ui hyvin. Tiina ui paremmin kuin Liisa. Voimme sanoa, että me käytämme adjektiivin MPI-muotoa substantiivien kanssa. Parempi kokki, hitaampi kulkuneuvo, huonompi piirtäjä, nopeampi juoksija. Me käytämme adverbin MMIN-muotoa verbien kanssa. Tiedät paremmin, juoksee nopeammin, kulkee hitaammin, piirsi huonommin. Vertailuksi muutama esimerkki lisää. Kauniimpi kukka. Ruusu kukkii kauniimmin. Matalampi talo. Korkeammin koulutettu työntekijä. Kirkkaampi valo. Kynttilä valaisee himmeämmin. Puhtaampi lattia. Hän puhuu sujuvammin suomea. Harjoituksia. Pysäytä video. Lue lauseet. Valitse, mikä sana sopii lauseeseen. Sen jälkeen jatka videon katsomista ja näet oikeat vastaukset. Tehtävä 1. Parempi vai paremmin? Oikeat vastaukset. Liisa soittaa huilua paremmin kuin Maija. Janne on parempi mekaanikko. Voitko jo paremmin? Tehtävä 2. Hitaampi vai hitaammin? Oikeat vastaukset. Voisitko puhua hitaammin? Ajatusten juoksu on tänään hitaampi kuin eilen. Olen väsynyt. Voisimmeko kävellä hitaammin? Tehtävä 3. Huonompi vai huonommin?
Oikeat vastaukset. Markku on huonompi häviäjä kuin Ville. Voin tänään huonommin kuin eilen. Tällä viikolla on huonompi sää kuin viime viikolla. Tämä aihe on hankala. Toivottavasti tämä video selventää sitä teille. Muistakaa laittaa kommenttikenttään kysymyksiä, toivomuksia, tarkennuksia ja muita ajatuksia. Tsemppiä suomen kielen opiskeluun!